No niin, tervetuloa tänne koti-TVn kameroiden eteen tuon MTVn jälkeen ja kuullaanpa valmentajien mietteet ja Sapkon Pekka Tirkkonen, ole hyvä. Joo, nolla pistettä jäi käteen, että varmaan olisi mietillä jotakin teiltä mukana me viety, mutta niin tarpeeksi oli paikkoja tehdä maaleja. Vastaan maalivahti palasi kyllä loistavasti. Sitten siinä kuitenkin ensimmäisenä lopussa laihotettiin leikkimään omissa ja lähetettiin maali vastaan siinä, mutta toisessa erässä oli saamat iskeä ja kolmas maali. Ehkä vähän maalivahin piikkiin kuitenkin voisi laittaa. Tuli paikkoja vieläkin siinä ja tulla, mutta niin ei vaan tänään sit saatu. Ja KK totta kai puolusti tiiviisti hyvin omaa maalia, maalivahti pelasi loistavasti ja teki tarvittavat osumat siinä. Että niin. Mutta kaiken kaikkiaan lähtökohta, mikä meillä oli tuossa noin, oli nuoria poikia mukana paljon. Kalpa Aasta kaksi kaveria ensimmäistä mestispeliä ja meiltä omista aajennuista kaksi kaveria siihen ja muutenkin vähän pelanneita kavereita. Niin ihan miehekäs taistelu kuitenkin meidän joukkoilta. Että niin. Uskallettiin rohkeasti pelata ja haastaa nimekäs vastustaja. Kiitos. Ja sitten kotijoukkuista Ika Lehtonen, ole hyvä. Oikeastaan vastustaja ensimmäiseen maaliin asti, siihen ylivoimamaaliin asti, niin tuntui, että toi kone lähtee sullaan ja se lähtisi vähän vapautuneesti, mutta se maali oikeastaan muutti kaiken ja sen jälkeen se rupesikin sitten olemaan sillä lailla, kestääkö pannu edes pelata, että siellä on aika kovat suorituspaineet kavereilla pisteiden valossa. En tarvita nyt henkilökohtaisia pisteitä, vaan voittavia näitä sarjapisteiden valossa. Että ihan klassinen esimerkki siitä, että kun ei ole mennyt sillä lailla, kun ollaan toivottu, ja omat visiot on pelureilla, niin nyt se on henkisesti aika kovaa ja se tekeekin tästä matkasta nyt oikein mielenkiintoisen. Se joko kykene tai pysty tai sit se on vaan maannut. Ja tänään oli vähän, sitä oli jopa näkyvissä, että saattaisi vähän lamaantua, mutta sen kahden aikana niin Rämö ja oikeastaan Hokkosen Iivo niin piti olla ryhmää vähän pystyssä. Toivottavasti noin 3 pinnaa niin vapauttaa tätä ryhmää. Se vaan kuvastaa sitä, että nuo pojat välittää tosi paljon, että se homma lähtisi toimeen. Sen takia se on vähän painealla sutimista tällä hetkellä. Kiitos. Ja kysymyksiä, hyvät herrat. Oliko kalliit pinnat Lehtonen ja Niemi koppi? Joo, Lehtonen varmaan aika pitkään, että se on. Mutta se Niemen juttu oli vahinko ja takanahan tuolla kun loukkaantuminen tuli, niin vahinko, niin Sapkohan muutti pelitapaa siihen kahteen viimeiseen, että se kiekko, mitä nämä muutkin vastustajat, kiekko meidän päätyy ja kova karva, niin se vaan vaatii sen, että meidän pakit pitäisi pystyä hakemaan se kiekko ja pelaa. Jos sä oot vähän myöhässä, niin totta kai sä oot silloin tykiruokana siellä jatkuvasti. Ja viime vuonna me opittiin se, että näitä poistuu ja niin niitä poistuu nytkin. Sen takia tämä on ollut meille tosi hyvää koulimista siihen kevättä ajatellen, että jos me mennään pudotuspeleissä pärjätä, niin meidän pitää pystyä hakemaan ne päätykiekot sieltä ja pelaamalla tulla pois. Jos me sitä pystytään, niin me ollaan sitten samassa tilanteessa kuin viime vuonna. Suljetaan jotain muuta kuin finaalipelejä. Ja se on meidän tämän hetken se iso työalu, mikä on. Ne pelurit, jotka pystyy sen päätykiekon hakemaan, kun niitä tulee 60-80 per peli. Että ei se mikään salaisuus ole. Mitäs Maasalo Sapkolta? Kävikö pahasti? No ei pitäisi ainakaan varmaan vähän tuohon pieni tälle, mutta ei pitäisi ainakaan pahin valioida tuossa. Olisikohan vielä? Virtasen esiintyminen oli hyvä. 94 majokkaan tehtävistä vapaudin, niin voin sanoa, että 94 poika pelasi kyllä miehekkäästi, että tulee kyllä jatkaa varmaan melko. Sitten on myös muutoksia. No se on sitten kotiin vähän vaihdettu. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos.